Tämä on muodostunut sellaiseksi elämäntavaksi. On ihana nähdä, kun urheilijat oppii, menee eteenpäin, kehittyy. Ja sitten se yhteishenki, mikä on salilla, se on sellaista, mitä mä niinku tarvitsen ja mistä mä elän ja sytyn. Ja mä haluan, että se oppiminen olisi sitä, että oikeasti tapahtuu oppimista, että se olisi niinku semmoista aitoa. Ja se tulee sitä kautta, että he itse miettii, itse kokeilee. Ja mun ei tarvi huomauttaa niistä jutuista, vaan mä annan niitä neuvoja. Aivan älyttömän nopeet. Tässä oppii niin kuin hirveästi erilaisia taitoja, ei pelkästään niitä liikunnallisia taitoja, vaan miten ollaan ihmisten kanssa ja miten asetetaan tavoitteita ja miten uskalletaan ehkä rikkoa rajoja. Nouse, kasva. Jees. Hyvä. Huomaatko sen ero? Paukka, hyppy. Hienoa. Niin kuin oman, ja vielä? Omaan itseen luottaminen on tosi tärkeää urheilijuudessakin ja se, että uskalletaan.